Maine. Dobi. Nyt pyörii mun aika smoothista. Älkää please valittako tästä mun crosshairista. Mun mielestä on tosi hyvä. Joo, mä kuolin. Okei, okay, hyvä. Juu, ja mikä teidän MP on uudesta? Mikä teidän MP on uudesta päivityksestä? Siitä tuli uusi mappi ja näin. Mä en tykkää oikein siitä uudesta mapista. Mut ne on jotkut niinku tosi hienoja ne puukkoskinit, mut siellä on myös paljon sellaisia rummia, mistä mä en tykkää. Ois ihan jees, jos sais sellaisen droppina sellaisen keissin. Juu. Ja mä oon ollut vielä 3, mä tipuin sieltä just eilen. Mä ostin tossa viime perjantaina, eli viikko sitten rustin. Ja kun mä aloin pelaa sitä, mä huonoin ihan sikana tässä CSS. No meikää nyt älkää blokkiko. Kaikki ei blokkiin muuhun, niin mä menisin kuolla. Mulla ei ainakaan mennyt hyvin tää alku. Ja mä sain mun ekaks rankiksi GN:n ja mä oon niinku nyt Gen 2. Ja pidin niinku tosi pitkän tauon. Se ei kuulu mun mielestä näistä puheluista, niinku se kuuluu kai ehkä mun videossa vähän. Mut mun mielestä mä sain sen ehkä fiksattua. Mun spray tällä hetkellä on niinku tosi huonoa. Mitä? Kiitos, että kuolit. No. Ei nyt voi sanoa vielä mitään, että on hyvä tiimi. Me otetaan kuitenkin vasta 2. Oh. Mä menisin ampua tätä tiimiläistä. Spray. Ja siis tosiaan mun eka rankki oli JL1, mut sit mä oon pitänyt tosi pitkiä taukoja, niin mun rankki on kokonaan tippunut, niin mä oon joutunut monta kertaa niinku nousta uudestaan silveristä näin. Ja mä oon niinku pelannut mullakin, mä en edes oikeesti mennyt lämmittelemään, vaikka ois pitänyt, mä oon tosi laiskaa. Ja niinku mä oon vasta Gen 2 ja niinku mä oon pelannut kuitenkin CS noin 650 tuntia, että en mä tiedä ainakaan musta. Nice. Ja mä pahoittelen tästä mun näppiksen äänessä, ihan luultavasti kuuluu tässä videossa. Gobi. Hei. Ei kaata niitä, tai kyllä on AKs, paitsi mulla. Kuka ottaa säännöllä kun niinku AKn sijasta?
Ets väkei vaan. Hei, missä tuo pommi nyt on? Et totta siis, onko se meidän spawnilla? Ei, kun joku droppas sen sinne, eikä kukaan näköjään ottanut sitä. Ei kun kuoli se, koska se on midissä se pommi. Oh. Mulla ei voi tulla mitenkään rankappia tästä, koska viime peli oli häviö. Vois vähän alvia kokeilla. Muista midi. Nyt kun on eka peli, mä tuun lupaa, ettei mene hyvin avilla. Mä oon parhaillani avilla Overpassissa ja Officessa. Hei, boostikse mut? No. Sä et sit voinut boostimaan. Se kuoli. Mä tapoin se. Joo, mä tapoin se. Okei, kun laittaa plantinkin. Ja älkää please valittako siitä, että mä oon tosi hidas tekijä. Mä en niinku osaa ampua sen nopeasti. Ja siitä älkää valittako tästä crosshairista. Tää voi olla teidän mielestä huono, mutta mun mielestä on ihan sika hyvä. Ja toi Foxy on sit sellainen, että se pitää niinku ekoa, vaikka sillä olisi 10 tonnia, että joo. Pelaa. Kai se on oma tapa pelata. Oho. No nyt ei kyllä mennyt hyvin mun mielestä. Ihan tuolla se helppo ilmaisen tapon niinku ohi. Oh fuck! Mitä mä teen? Mä olin heittämässä smokea tohon, et se smokee tän auton. Kuoli. Ei juma. Jostain kuolemaan niin. Nice. Jotenkin tuntuu, että tästä tulee voitto. Täällä on bottikin jo. Täällä on botti ja tää on mun mielestä CT-mappi. Ja niinku, joo. Mitä mieltä toista muuta, jos mun kanavalle tulisi rustiikin? Ja Overwatchiakin mä tuun varmaan tekemään kalvolla, koska no joo, mulla on sellainen pelikanava, että no tulee aina jotain random pelejä tänne. Just niinku Rusty, CS, Overwatchia. Ne on varmaan ne pääpelit, mitä mun kanavalle tulee. Tai silleen, joo, ymmärsitte varmaan. Mä puhun ihan liikaa. Ja mitä mieltä te ootte, että mä voin tehdä varmaan joku straw poll linkin, että niinku haluatteko te kokonaisia vai leikattuja komppivideoita? Juu. Oho. Mä oon huono aavilla, jos mä niinku tähtään tälleen niinku 2 kertaa tai silleen skopaan. No meillä on 3 avietta tosissas. Toi keltainen osti avin. Ja mulla on ollut niinku... Älä heitä pois, toi tyyppi ottaa sen. Oisit heittänyt sen yli jostain, mut siis mulla on ollut kaikkea syreksiä, aquamarineja, mut niiden kohtalo oli huono, koska... Joo. Jep. Joku osunut tohon. Mä depositaisin noi tonne
tonne mikä ton. Palkkiavarasema. Oh my god, oot ihan huono tekijällä, mä tiedän. Mulla on ollut Aquamarine. Se on aika niinku mun mielestä nätti. Sitten tuolla on ollut kaikkea Electric Ivy ja mikä toi on? Kultakämmi, Golden Coil. Mulla on ollut Syrex, Aquamarine, Cortisera. Se on vaan CS, että jos mä tekemällä avaa sellaisessa samantyyppisessä sivuissa kuin Helgees, niin sinne äkkiä menee sun skinit. Eihän sä et tietenkään tuu mitään. Nyt mä oon niinku koittanut, että mä en tekis sillä. Mä en avannut niitä Dragonmonissa. Jos haluaa vaan, niin kannattaa vaan Helgeesis. Mä itse suosittelen sitä. Et Helgeesis. No mun tää Aimi. Ei hyvä. Vois koittaa tseetitellä. Please. Jos noi surrendais, niin noi ois vaan niin aivan vaan. No niin, se on just hyvä. Mä katon just kun mun tällä hetkellä vain yksi näyttö, niin sen takia tää jääty vähän hetkeksi. Mä katon kun otan kuvan, niin 12 minaa 10 sekkaa. Jep, ja kukaan ei muuten ottanut sitten pommia, että näin, by the way. Mä tapoin tuot CZ. No. Ei me tätä muutenkaan oltais hävitty. Me niinku pärjätään ilman, että me otetaan niinku pommia. Tossakin me vaan jätettiin se tonne ja tapettiin muuten vaan. Munkin Aimia vielä ei nyt oo. Voi. Tästä pitäis vetää 3v5. Se kuoli. Et sä kuole siellä. Fuck, tuolta tulee pesarilla. Kuoli, eka. Ei! No ei tässä voi, se oli 4v2 niin. Mut hyvin me silti saatiin 2 alas. No, saatiin kuitenkin 2 alas niin. Ja ei toi nyt haittaa tollanen 1 runi hävitä. Nyt tulee taustahäiriöitä, koska vanhat rikot. No en mä nyt vaan kuvaa videota. Äiti, voiko sä laittaa oven kiinni? Joo, mä leikkaan ton kyllä tossa. Laittakaa se ovi kiinni. Janne, laita ovi kiinni. Mä kuvaan videota. No ei. Anteeks mitä? En mä voi lopettaa.
Ja. Joo, sori. Mä pahoittelen noista taustaäänistä. Mä oon niinku tosi pahoillani niistä. Mut se on vähän tällaista, jos tää on vähän tällaisia, jos sulla on sisaruksia, niin se on aina tällaista. Mut joo. Kuole. Et sä mitään kuole. Mulla on aika hyvät statsit silleen. Et niinku 3 kuolemaa, 19 tappua, 5 assistia. Näet ei oo kauhean hyvin nää vastustajat. Oh my god, noilla botti on 3. Ja mä teen varmaan tässä lähiaikoina gaming setupia, kun sitä on pidelty aika paljon. Mulla oli tästä 2 videoa mun kanavalla, mä poistin ne. Niiks pyys gaming setupia, niin mä voin tehdä sen. Tuolla on kun negevikait. Mistä? Joo. Ei se mitään. Kuitenkin 13.2, niin eiköhän tää aika. 21 tappua, mulla on 5 astista ja 4 kuolemaa. No aina ei voi mennä hyvin. Tosta vaan. Mä yleensä ostan niinku CT:llä kevut ja ton kevut ja ilman kypärää ja harhautusgranaatin, koska uspi on niin hyvä. Onko sun vieläkin päiväksi tää tonne? Oh my god, midistä tulee 3. Yksi on -92. Pommi midi. Oh my god. Ai mua mitä mä sain 1 assista. No kyllä me nyt helposti laitetaan tää. Jos tässä tulisi joku olisi aika siistiä, jos tässä tulisi tai Spectrum Case droppina. Tää on siistiä. Eilen se oli ainakin vielä 10 €. Mun kaveri sai tossa ehkä kuukausi sitten. Ei osunut. -60. Tunne kun sä yrität hedua. Ei osu. Mut ei noin nyt voita tätä peliä, mä lupaan. Tää on kuvannut 20 minaa nyt. Se tulee noin 35 minuutin ehkä video.
En mä tiedä kyllä. Miksi täällä kaksessa on Venäjää? Tossakin on Venäjää. Oh my god. Joo. Kiinnostaisiko teitä muuten, jos mä alkaisin jossain vaiheessa käyttämässä niinku facecamia mun videoissa, koska mulla on webcami. Mut se ei oo mikään kauhean hyvä, se on 30 webcami, että se ei oo kauhean hyvä laatuinen. Mulla on Microsoftin joku. Itse asiassa mäkin puhun tällä hetkellä mun webcamin mikissä. Kun mä en tiedä, mulla on kyllä Snowball, mutta se ei tällä hetkellä jotenkin jostain kumman syystä toimi ihan kunnolla, että kuuluu tosi hiljaa ne äänet. Mä en kyllä tiedä, mulla on Razer Kraken, että miksi mä en käytä sitä mikkiä, no, mutta ihan sama. Pidätkö sä vielä GK? Oh my god. Oh my god. Mitä tää tekee? Mitä tää seinään tekee? Save. Save. Voisiko tää seivaa, koska tää kuolee muuten? Oh my god, tilanne on 6.13. Näette, että CT ei ole niinku mun niinku vahvuuksia, että Tero on enemmän se mun puoli. Että juu. Sitten mä voin mennä hemmiin ottamaan vähän Dessulla porukkaa. Tän mä otan varmaan itse päähän jostain. Kuka ampuu Dessu? Zombie. Eiku. No en mä tiedä, kun B:lläkin on kai tyyppejä. No jaa. Missä? Vedin kerran 3v1 klutsin tästä. Joo. Mä osuin siihen kerran, niin se teki -40 siihen. Että jee. Hei. No mä otan sitä scoutin, koska scoutti on hyvä ase. Eikä mun nyt oikeesti tekee comebackin heti, on 7-3. Koko 7.13 siis. Tulkaa vaan. Nyt jotenkin, onko se midis vai? Ainakin näyttäisi, että midis on white pommi nähty. Fuck, tuolla, oh my god. Midi taisi sieltä. Siellä ovi. Katsotaanko Swagetsi rektaa 1v1 tähtäys XD. Se on siinä sinokatovi ehkä. Eiku ei olekaan. Oi nice. Mä en oo saanut yhtään tappoa niinku CT vielä. Se on B ehkä. En mä oo varma.
Niin mä en oo saanut yhtäkään tappoa vielä CT:lle, että meneepä mulla hyvin. Mä en oikeesti saanut yhtään tappoa CT:llä vielä. Feels so good. Oikeesti mä en niinku... Mulla tuolla keltaisella, tai tuolla botilla on melkein enemmän tappaa kuin tuolla keltaisella. Eikö se tuu koskaan aalee? Pommidelas. XD. Kato vaan pommides. Käyn kattoo. Nice. No niin, mä sain ekat tapos. 2 ekaa tappoa CT:llä, jee. Oli tää on GG. Joo, mulla on tullut vähän näitä kuolemia vähän lisää. Tuolla midistä yritti tulla Aavi. Se kuoli saman tien sinne. Se on muuten varmaan B. Mistä? Maini. Ja kun menin sanon B-apsi, mä olin silleen, vähän mirreä tullut pelattua. Oh my god. Kamma guys. Mä oon saanut 2 massista niinku droppin putkea. Mut joo, haluatko ottaa lopetuksen?